Se on Marjasta kanavan seuraajat ja te, jotka tykkäätte paljon käyttää purkkeja niin kuin minäkin, niin toi, tässä on hyvä vinkki, jos ette ole vielä tienneet, miten nuo purkit vie paljon tilaa tuolla metallikierrätyslokerossa, minne ne kuuluu. Elikkä heikkätät ne toisen pohjan ja sitten vaan liiskaksi. Vie huomattavasti paljon vähemmän tilaa. Ei mitään. Täältä mukavaa päivän jatkoa ja mä alan tässä tekemään vähän safkaa itselle. Ja täältä morjesta.